No niin, hyvät naiset ja herrat, kärkiryhmä esittäytyy sillä tavalla, että pyydän ryhmän jäsenet nousemaan nyt. Nähdään ylös siinä kärkiryhmän ja istukaa, alkaa hyvät. Noin. Toimin puheenjohtajana, olen Torbjörn Stor ja ruotsinkielisen sosiaalialan osaamiskeskuksen FSKC:n johtaja. Ja erittäin kivan, mielenkiintoisen, hyödyllisen ja innostavan keskustelun purku alkaa sillä tavalla, että pyydän tänne kaksi vapaaehtoista tänne eteen. Mikko ja Niina, olkaa hyvät. Tulee esittämään ryhmämme tuotoksia. Tänne vaan rohkeasti, joo. No niin, kiitoksia. Joo, moi vaan. Mä oon edelleen Mikko Profiamilta ja tässä on... Ja mä oon tosiaan Niina tuolta Pohjoisesta sosiaalitoimistosta. Hallituksen kärkihankkeen kärkiryhmä, näinkö se meni? Hyvä. Koitetaan tässä lyhyesti käydä läpi nämä oleellisimmat pointit meidän keskustelusta koottuna. Ollaan näihin kahteen kysymykseen, käytiin yksi kerrallaan kiinni ja tosiaan niin kuin ehkä pääpointti oli se ajatellen, että miten tämä mallinnus nyt ajatellaan niin kuin kohtaavan niitä kehittämishaasteita kentällä, niin lähtökohta ja aika sellainen jaettu ajatus oli, eikö vaan se, että malli on hyvä ja kiinnostava ja tuntuu kyllä täsmäävän sellaisella kentällä oleviin tarpeisiin ehkä osittain sekä henkilöstön että asiakkaiden kannalta. Ja sitten nostettiin sitten jotain semmoisia mahdollisia kehittämishaasteita vielä, joissa mietittiin muun muassa sitä, että miten tulee tämä niinku dokumentointipuoli ja muu sitten tässä mallissa toteutettua ja miten sille löytyy se aika, jos 80% työajasta siirretään suoraan asiakastyöhön vai mikä oli se mallin lähtökohta, että mihin se kaikki dokumentointiin vaadittu aika sieltä katoaa tai mistä se aika sitten löydetään. Sitten vahvasti sitä johtamisen merkitystä, miten turvataan niin kuin tällaisten kehittämiskohteiden vieminen sinne arkeen ja tätä puolta pohdittiin. Sitten yksi, mikä askarrutti, oli ehkä se, että tässä on niin kuin vahvasti kyllä selkeä rakenne siihen lastensuojelun sisäiseen tiimijakoon ja tähän työtapaan koottu, mutta miten se rakenteiden luominen sitten sinne monitoimijaiseen yhteistyöhön myös sinne lastensuojelun ulkopuolelle eri yhteistyötahojen suuntaan, niin miten se rakentuu ja kootaan ja muotoillaan. Ja jotenkin semmoisena merkittävänä nähtiin tässä se semmoinen ylipäätään semmoinen niin kuin arvomaailman ehkä muutos tai kehitys tai varmaan on paljon tuttua, mutta jotenkin vahvemmin tulee ne tietyt asiakkaan kunnioittamisen, kohtaamiseen ja tähän puoleen liittyvät arvot, jotka selkeästi tätä mallia tai pohjaa sille mallille luovat. Ja jotenkin tästä olisi, ajateltiin, että tärkeä lähteä liikkeelle. Onko niin on lisättävää? No niin, me sovittiin tänne työjako, että mä luen täältä ja sitten Niina täydentää. Hyvä. Kiitos. No niin, hyvä. Saatiin vielä väliä. Mahtavaa. Ja sitten tosiaan kysymykseen 2, jossa mietittiin sitten tätä oikeasti käyttöönottoa ja sen edellytyksiä. Niin ensinnäkin oltiin jotenkin ilahtuneita yhteisesti, että tätä on lähdetty muutamissa kunnissa jo ottaa käyttöön ja päädytty mallin pilotoimiseen. Ja sitten niitä, mitä se sitten edellyttää, että tämä aidosti pystytään sinne kunnan rakenteisiin viemään ja työtapaan tuomaan, niin paljon se johdon tuki oli ehkä yksi sellainen tärkeä kärki, mitä siinä mietittiin, että on ensinnäkin lupa ja tuki sille ja toisaalta sellainen myös kannustus, innostus, ohjaaminen siihen, että tämä on sellainen tärkeä juttu, mikä kannattaa nyt ottaa ilolla vastaan ja tuoda sinne organisaation arkeen ja muutoksena ottaa vastaan. Ja sitten pohdittiin tavallaan sitä, että no mitä on tämmöiset riittävät kriteerit siinä, että voidaan puhua, että tämä malli on käytössä ja miten se aidosti toteutuu. Nyt huomaan, että tämä kohta ei ehkä täysin nyt aukea mulle siitä, mitä me keskusteltiin, mutta tämmöistä varmaan puhuttiin. Joo. Hyvä. Ja sitten mietittiin sitä, että se on varmasti näin, että ne ajattelutavan ja organisaatioon liittyvä suuri muutos niin ei missään nimessä tapahdu eikä voikaan tapahtua hetkessä. Ja jotta tämä olisi mahdollista, niin puhuttiin aika paljon tästä kouluttautumisesta, joka tulee sekä tuossa kolmannessa että neljännessä kohdassa, että miten saadaan sitä riittävää osaamista sinne työntekijöille
sinne lastensuojelutyön arkeen? Pitääkö vahvistaa sitä perheterapeuttista osaamista, systeemistä osaamista, asiakkaiden kohtaamiseen liittyvää osaamista, lasten kanssa työskentelyyn liittyvää osaamista? Ja että se on varmastikin pitkä prosessi, että tämä saadaan sitä puolta vahvistettua siellä työntekijöiden mielissä ja arjen työssä. Ja sekä nyt sitten nykyisin kentällä työskentelevien osalta, että sitten mietittiin sitä, mitä se tarkoittaa esimerkiksi tutkinto-opintovaiheessa, mihin tuossa Anne-Mari puheenvuorossa viittasikin, että on siellä jo sitten ainakin Turun yliopistolla moniammatillisen klinikan muodossa vähintäänkin tuotu tätä ajatustapaa jo siinä kohtaa opiskelijoille. Ja kouluttamiseen liittyen vielä sitä ajateltiin, että ehkä se, mikä tietyllä tavalla haluttiin nostaa oleelliseksi, olisi se, että johdolle nyt äkkiä, nopeasti, hyvin tämän mallin kouluttaminen ja sisäistäminen, että mistä on kysymys ja miksi tähän kannattaa nyt tarttua ja mitä se heiltä myöskin edellyttää. Sitten pohdittiin sitä, että onko tämmöinen niinku muutos mahdollista ilman vähintäänkin tilapäisiä muutokseen liittyviä lisäinvestointeja, resurssointia työntekijöiden osalta, miten saadaan asiakasmäärät täsmäämään tähän työskentelymalliin ja miten luodaan näitä valmiuksia siihen, että jos lähdetään tiputtaa osittain sinne kevyempään vaiheeseen asiakkaita, kuten vaikka tuossa Salon ajatuksessa ja sitten lastensuojelu jättämään vähemmän, joiden kanssa sitten systeemisen mallin mukaan työskennellään, niin vaatiiko se kuitenkin tilapäisesti enemmän satsausta sinne sitten varhaiseen vaiheeseen, että saadaan se oikeasti kantamaan tai sitten sinne lastensuojelun lisäresurssia, jotta se taittuu tavallaan tämä tavoiteltu muutos. Jotakuinkin näin. No niin. Kiitos ryhmän yksi puolesta. Kiitoksia paljon tästä vapaaehtoisesta esittelystä. Leffaliput tulevat postissa, niin kuin luvattiin. Noin, joo. Niin kuin nopeimmat jo ovat huomanneet, niin kärkiryhmän mielestä niin tämä ajattelutapa, malli, toimintamalli voisi olla jo aika hyvin tuotannossa ja toivottavasti valmisteleville tahoille ja LAPE-ohjelmalle tästä riittää pientä purtavaa sitten jatkotyöskentelyyn. Mutta kiitoksia Minna myöskin kirjaamisista tähän näin. Kiitoksia paljon. Unohdin tuossa alkuun infota teitä siitä, että miten tämä työskentely oikein tapahtuu. Eli meillä oli kaksi erilaista työskentelytapaa. Meillä oli semmoiset THL:n valmiit kysymykset, jotka käydään näissä kaikissa, kun THL on tehnyt 5 tämmöistä lastensuojelumallinnusta ja niistä on yhteiskehittämispäivät. Niin ne on tavallaan samat kysymykset sit kaikissa päivissä. Eli 3 ensimmäisessä ryhmässä meillä oli valmiit kysymykset ja sitten 3 ryhmissä 4, 5 ja 6 oli sitten tämmöinen open space -työskentelytapa, josta varmaan sitten ryhmät hiukan ehkä kertoo lisää. Mutta hei, oliko tähän ykkösryhmän esitykseen jotakin kommentteja? Sitten voidaan. Hyvin tyhjentävä. Sitten oli ryhmä 2. Me luvattiin Riikan kanssa, että oletko jo karannut paikalta. Hei, pitäisikö ryhmä 2 meidänkin porukat nousta ylös, että tiedetään, ketä oli meillä mukana. Yes. Otetaan tuo sama konsepti. Ei. Joo, mä lupasin, että mä voin aloittaa. Eli meillä oli tämä ihan sama kysymys, että miten hyvin systeemisen lastensuojelun mallinnuksessa on tunnistettu teemaan liittyvät keskeiset kehittämishaasteet. Meillä meni jonkun aikaa, kun me pureskeltiin sitä, että mitä tämä oikeasti tarkoitti, mutta kyllä me sitten päästiin siitä kärryille. Ja tämä näyttää nyt hyvin hämmentävältä, kun on pelkästään näitä hyviä pointteja, mutta ehkä meillä tulee niitä kehittämisehdotuksia jatkossa. Eli ajateltiin, että jos asiakasmäärät ihan oikeasti pienenee, jos ne asiakasmäärät on sellaisia, että tätä työtapaa pystyy toteuttamaan, niin tosi hyvä. Malli voi olla toimiva. Ja hyvä oli se, että työntekijät ei ole enää niin yksin, että me saadaan toimivat tiimirakenteet. Hyvä oli se, että intensiivisellä työllä on mahdollista havaita isot ongelmat ajoissa. Esimerkiksi tehdä sijoitus vähän aikaisemmin jo, jos on tarvetta. Ja hyvä oli myös se, että tässä on oikeasti mahdollisuus sosiaalityön profiilin nostoon. Sekä se, että sitten ihan oikeasti asiakas saa tietää, mitä hänestä puhutaan niissä tiimipalavereissa, koska tähän kuuluu se, että tämä koordinaattori kirjaa
kirjaa sen, mitä se tiimi käy läpi, niin pidettiin hyvänä sitä, että työskentely muuttuu entistä avoimemmaksi. Niin ja sitten tuohon profiilin nostoon, niin ajateltiin myös ihan sosiaalityön palkkausta, eli se on tämä ikuisuuskysymys, mitä usein mietimme, että me ollaan aika alipalkattua väkeä, niin tässä olisi niin kuin mahdollisuus sitten lähteä sitäkin asiaa ehkä voimakkaammin ajamaan eteenpäin. Joo, ja sitten me pohdittiin näitä asioita tässä pilotoinnissa, eli tällaisia kysymyksiä, että koska lakihan ei muutu. Onko tämä nyt se kolmas? Tämä piti tulla kolmanneksi tämä. Ja. Eli miten, joo, eli sitten toinen kysymys on, että miten toimintamallisuositukset voidaan ottaa tai ollaan ottamassa paikallisesti käyttöön ja mitä se tulisi edellyttää. Ja yksimielisesti oltiin sitä mieltä, että johdon tuki on tosi tärkeää. Eli koko organisaation on oltava mukana tässä muutoksessa sekä asiasisältöjen johtamisessa. Sitten ylätason sote-johdon oltava kanssa osallisena näissä THL-linjauksissa. Eli ajatus oli varmaan se, että talon johto, mutta sitten ylipäätänsä enemmän johto voisi osallistua tällaisiin palavereihin, mitä pidetään. Että sitä nyt ei välttämättä ihan hirveästi meidän talossa ollut. Eli no se tulee tässä seuraavaksi. Johdon jalkautuminen henkilöstön palavereihin. Ja silloin tullaan niin kuin kuulluksi ja sitten tullaan myös tutuksi. Johdon tukea tarvitaan, jotta työntekijät saa lisäkoulutusta. Ja tästä me sitten keskusteltiin aika paljonkin tästä mahdollisuudesta kouluttautua. Ja se täytyy sitten huomioida koulutussuunnitelmissa. Ja sitten, ja tämä seuraava liittyy myös siihen, että henkilöstöllä on oltava valmiudet kohtaavaan työotteeseen. Eli tämmöinen lisäkoulutus voisi olla ihan tarpeen. Täytyy sallia myös se, että ei kaikki halua tai ole kykeneviä tähän työotteeseen. Eli toki me ollaan kaikki, niin kuin tehdään omalla persoonalla hommia, niin tavallaan puhuu niin kuin avoimesti siitä, että milloin ollaan, niin kuin, mikä asia on niin kuin mun vahvuus ja mikä ehkä sitten joku toinen tekee vähän paremmin. Eli niin kuin avoimempaa keskustelua siitä. Että ja sitten puhuttiin siitä, että kun meidän talossa tulee aika iso organisaatiomuutos tämän systeemisen otteen kanssa niin kuin samanaikaisesti, niin mietittiin sitten sitä, että miten niin kuin porukat, työntekijät jakaantuu näihin eri paikkoihin. Lähinnä nyt sitten nämä niin kuin lapsiperhepalvelut kontra toi lastensuojelupuoli, niin mietittiin sitä, että sisäinen haku voisi olla yksi semmoinen mahdollinen ratkaisu. Ja sitten näihin tiimeihin, että miten sitten kukin niin kuin miettii sitä omaa roolia, että missä voisi olla hyvä ja mikä toimisi omalla kohdallaan. Resurssointi kuntoon. Eli riittävän pienet asiakasmäärät ja sillä varmasti niin kuin se on se johtotähti tässä varmasti koko uudistuksessa. Että lastensuojeluun saataisiin vähän vähemmän sitä. Ja sitten olisi yhteistyökumppaneiden sitoutuminen tähän työskentelyyn, asiakkaiden. Ja sitten totta kai me lähdettiin miettimään myös sitä, että tämä Hackneyn malli, että miten se niin kuin istuu sit Suomen kaltaiseen maahan ja näihin olosuhteisiin. Et Hackneyn mallissa on lähdetty siitä paikallisuudesta ja niistä tarpeista, niin mitä sitten on esimerkiksi Turussa nämä tarpeet? Sitten me tehtiin kolmasti ja pohdituttavia asioita mallin pilotoinnissa. Mietittiin sitä, että edelleen kuitenkin tästä tiimimallista huolimatta, niin laki sanelee sen, että vastuussa on se lapsen asioista vastaava työntekijä, sosiaalityöntekijä. Niin mietittiin, että miten se sopii sitten tähän tiimimalliin. Sitten mietittiin koordinaattorin roolia, mikä hänen ammatti on, millä koulutuksella hän tekee ja mikä se hänen tehtävän kuvansa oikeastaan on. Että se, että tekeekö sitä toimistosihteeri tai sosiaaliohjaaja, on hyvin eri asioita.
Sitten mietittiin samaa kuin edeltävä ryhmä, miten se dokumentoinnin käänne tehdään, miten sen 80% kirjaamista saa käännettyä 80% kohtaamista, että miten se tapahtuu, mistä sille saadaan aikaa. Tähän voisi kommentoida, että ei mitenkään, koska se oli henkilökohtainen mielipide, koska siis dokumentti, eihän niin kuin laki mihinkään muutu. Ja se, että tässä on, meillä tuli aika paljon tällaisia mun mielestä hyviä kysymyksiä, että tämmöinen painopisteen muutos toimistoista esimerkiksi kotiin päin, niin se on jo valtava iso muutos. Ja se, että me puhutaan tästä niin kuin tiimivastuusta ja tiimin niin kuin se vastuun jakamisesta, niin edelleen laissa lasten asioista vastaava sosiaalityöntekijä on se, joka vastaa. Eli nämä on tällaisia isoja kysymyksiä. Sitten pohdittiin ostopalvelujen ja muiden toimijoiden, esimerkiksi päihdetekijöiden, roolia tässä systeemisessä mallissa, että mikä se tulee olemaan. Ja mikä on sosiaaliohjaajan rooli tässä mallissa, mitkä ne mahdollisuudet siinä on, ja miten mallin pilotointi onnistuu tilanteessa, jossa koko organisaatio muuttuu. Niin kuin nähtiin Salon kaupungin kohdalta, että organisaation muutos on varmasti tarpeen, ja niin kuin Turussa on menossa samanaikaisesti sekä siirtyminen systeemiseen malliin että organisaation muutos, niin mietittiin, että minkälaisia haasteita se mahdollisesti asettaa. Kiitos. Haluaako joku kommentoida ryhmä kakkosen esitykseen? Okei. Sitten voidaan mennä ryhmään 3. No niin, ryhmässä 3, niin meillä oli myös 3 kysymystä, joita sitten pureskeltiin porukalla. Ryhmä 3, näyttäytykää tekin, nouskaa hetkeksi ylös. Kiitoksia. Ensimmäinen kysymys, mitä pohdimme, oli, että mikä systeemisen lastensuojelun mallinnuksen sisällössä on mielestäsi hyödyllistä ja hyödyllisintä? Sieltä on muutama nosto noilla poudatuilla kirjaimilla, mutta tällaisia asioita löysimme. Asiakkaan kanssa kasvokkain kohtaaminen. Moniammatillisuus rikastaa perheen tai asiakkaan kokonaiskuvan hahmottamista. Perhe on itse osallisena, jolloin se suora vaikutus varmastikin tehostuu. Työaikaa vapautuu tämän mallin käytössä kenttätyöhön, eli juuri päästään sinne ihan face-to-face-tilanteisiin. Varmasti tämä tukee työssä jaksamista, kun siinä tehdään hommia tiimissä. Ja ikään kuin hyödyllisintä tässä on myös se, että se systeemisyys sitten kulkisi läpi koko sen paketin, ihan alkaen sieltä ylimmästä kerroksesta lähtien. Sitten perhetyön osaamista. Nähtiin, että saadaan tähän tiimiin lisää. Siellä on mukana toimijoina psykologia, perheterapeuttia ja muutenkin tätä perheosaamista. Ja juuri se, että fokus on siinä kokonaisuudessa, eli ei niissä ongelmissa. No niin, ja sitten mietittiin vielä 2 kysymystä. Ja hyvin paljon samoja asioita on tullut jo tässä esille. Eli samankaltaisia keskusteluja ollaan varmaan eri ryhmissä käyty. Eli me puhuttiin siitä, että puuttuuko tästä mallinnuksesta tai toimintamallin kuvauksesta jotain tärkeitä näkökulmia, mitä pitäisi vielä miettiä enemmän ja kehittää. Puhuttiin siitä luottamuksellisuuden rakentamisesta. Siihen tarvitaan aikaa ja kohtaamisia myös kahden kesken. Tätä pitää huomioida mallinnuksessa ja prosessien suunnittelussa asiakasmäärissä, eli tämä asiakasmääräasia. Sitten puhuttiin siitä ristiriidasta tai haasteesta, että on moniammatilliset tiimit, joissa perheen tulisi olla mukana. Ja sitten toisaalta perheet voi kokea tämmöisen ison ryhmän haastavaksi foorumiksi jakaa perheen asioita. Eli minkä verran työskennellä tiimin kesken ja minkä verran ottaa asiakkaita mukaan siihen
tiimin työskentelyyn. Puhuttiin siitä, että mallinnuksen jalkauttamiseen tarvitaan tukiresursseja, eli myös työnohjausta ja osaamisen vahvistamista. Semmoinen asia, mitä vielä pitäisi miettiä, tuossa yhdellä aikaisemmalla ryhmällä oli tämä sosiaaliohjaajien rooli. Meillä nousi tämä perhetyöntekijöiden rooli esille, että mikä heidän rooli tässä toimintamallissa on. Puhuttiin myös varhaisen tuen vahvistamisen tarpeesta ja siitä, että miten lastensuojelu voisi tarjota sitä omaa osaamista myös sinne matalan kynnyksen palveluihin, jotta perheet tulee varhaisemmin autetuksi. Ja sitten puhuttiin siitä, että tämä malli vaatii tämmöisen monitoimijaisen arvioinnin, joka johtaa oikeaan asiakasohjaukseen, jotta asiakkaat ohjautuu oikeisiin palveluihin. Sitten keskusteltiin vielä siitä, että mitä tässä mallissa olisi huomioitavaa eri asiakasryhmien näkökulmasta. Tässä tuli useita asioita. Nyt mä mietin, että mitä me tarkoitettiin tällä suunnitelmallisuus, miten työskentely kohdennetaan. Nyt en muista, mitä me... Erilaisia ryhmiä. Juuri näin, joo. Eli työskentely pitää suunnitella eri asiakasryhmien tarpeista lähtien. Sosiaalityöntekijän ja asiakkaan kohtaaminen on mahdollistettava myös tiimin lisäksi kasvokkain, muun muassa työparityöskentelyn avulla. Sitten puhuttiin siitä, että johtavalla sosiaalityöntekijällä tai tällä konsultoivalla sosiaalityöntekijöillä saattaa olla useampia tiimejä, jolloin haasteena on se, että miten hän pystyy pitämään kaikki nämä asiakkaat mielessä, nämä perheet ja tuntea heitä. Puhuttiin jonkin verran siitä, että olisi tärkeää, että perheen asioita käydään systemaattisesti läpi, mutta miten tämä on mahdollista resurssien puitteissa. Paljon puhuttiin myös moniammatillisuudesta omassa organisaatiossa ja sitten toisaalta on rinnalle kehitettävä yli organisaatiorajojen ylittyvää moniammatillista työskentelyä. Sitten puhuttiin jonkin verran tästä tulkkiasiasta, joka tuli esille tässä aamupäivän puheenvuorossa, että minkälaisia ratkaisuja siihen voisi löytyä ja miten vaikeaa se aito kohtaaminen todellakin on tulkin välityksellä. Ja sitten keskustelussa nousi myös esille se, että kohtaamiselle voidaan myös löytää uusia foorumeja, jotka myös tuli tässä aamupäivän kokemusasiantuntijan puheenvuorossa esille ja vertaistuen mahdollisuuksia selvittää. Haluaako ryhmä täydentää vielä? Kiitoksia teille. No niin, sitten meillä oli nelosryhmä. Olkaa hyvä, ylös. Vielä on paikalla. Kiitos. Ihan kohta vapaaehtoinen Johanna, juuri määrätty tehtävään, niin tulee esittele meidän tuotoksen. Yhtä vapaaehtoisesti Outi oli meillä kirjaamassa, kiitos. Mä kerron jo ihan lyhyesti näistä työryhmätyöskentelystä, eli nelosen ja vitosen ja kutosen. Työskentely oli samaan tapaan, että aluksi me keskusteltiin 2-3 henkilön vieruskaverin kanssa siitä, että mitä tämä aamupäivä herätti meissä ja mistä asioista, mitä teemoja olisi hyvä syventää. Ja näistä teemoista valittiin sitten neljä, joita käytiin sitten pienissä neljässä työryhmässä läpi. Ja niistä on nyt tässä se meidän kooste. Meidän keskustelu ja meidän työryhmässä kyllä oli varsin innostunutta, että siellä laitettiin kyllä jo kaikki uusiksi, mutta palataan niihin sitten myöhemmin. Ole hyvä. Kiitoksia Marika. Joo, meillä oli monta vapaaehtoista ja mä nyt sitten päädyin tänne lavalle, kiitos kaikille. Ryhmä 4, tosiaan. Me pohdittiin sitä, että systeemisen mallin mukaan tuomat niin kuin muutokset, ne vaatii aikaa ja kuinka paljon sitä aikaa sitten on ja mikä on oikeasti realistinen sen käyttäjänoton aikataulu
että voiko se oikeasti alkaa ensimmäinen 2017, että miten se malli lähtee siitä niin kuin menemään. Että paljon siitä oli niin kuin keskustelua ja emme saaneet siihen vastausta, mutta toivomme, että jostain vastaus tulee. Ja suunnittelutyöryhmien hyödyntäminen suunnittelu- ja kehittämistyössä niin kuin mallin käyttöönotossa. Mikäs meillä oli? Tässä oli se, että mihin tämä liittyy nyt sitten paremmin? Aivan, niin just. Munhan olisi pitänyt tietää se. Niin Turussa on ne työryhmät, paljon eri työryhmiä, jotka suunnittelee tätä käyttöönottoa, mikä siis pohdittiin, että on silleen hyvä asia, että meillä on ne ryhmät, jotka lähtee niin kuin sieltä meistä työntekijöistä eikä johdosta alaspäin. Eli me saadaan niin kuin itse kehittää sitä meidän työtä, mitä me myös käytännössä tehdään. Mutta se, että siihen pitää miettiä, että miten niin sen saa hyödynnettyä sen meidän taidon ja tiedon niissä ryhmissä ja sen tämän mallin niin kuin kehittämistyössä ja suunnittelussa. Ja myös isona kysymyksenä oli, että millä tavalla asiakkaita valmistellaan tähän muutokseen. Se tulee näkymään varmasti meidän työssä myös silloin, ja että miten he tähän muutokseen niin kuin tulee mukaan ja millä tavalla se tulee näyttäytyy siinä. Sosiaalitoimen ulkopuolisten yhteistyötahojen mukaanotto jo suunnitteluvaiheessa. Pohdittiin paljon peruspalveluiden kautta ja muuta, että miten me saadaan hyödynnettyä muita yhteistyötahoja, koska heillä on tietoa, taitoa ihan päivähoidosta lähtien, neuvoloista ja muualta ja just sitä lapsesta sitä tietoa. Et miten saadaan sitä hyödynnettyä ja se mukaanotto. Et jonkin verranhan sitä nyt yritetään tässäkin työssä hyödyntää, mutta joskus se on haasteellista se yhteistyö eri tahojen kanssa. Ja sitten systeemisen mallin roolien mielekäs jakautuminen työtiimin kesken, se pohditutti paljon. Et teilläkin oli tämä nyt sitä perhetyöntekijän roolista ja sosiaaliohjaajan roolista. Meillä nousi sosiaaliohjaajan rooli erityisesti esiin ja mikä ero on sosiaalityöntekijä, tai mitä sosiaalityöntekijä tekee ja mitä sosiaaliohjaaja tekee. Että pitäisi olla niinku selkeät ne roolit ja mitä ne sitten niinku olisi. Että se pitäisi olla selkeä, jos tämmöiseen työskentelymalliin lähtee. Ja sitten, miten vastuu jakautuu ja miten se vaikuttaa työntekijöiden asemaan työtiimin osana. No sitä oli aikaisemmissakin ryhmissä pohdittu, että se lakihan ei siitä mihinkään muutu ja vastuu sosiaalityöntekijällä on niissä asioissa, mutta että miten oikeasti se työ menee. Tämä liittyy vähän niinku tuohon edelliseenkin noihin rooleihin ja vastuun jakamiseen. Sitten peruspalveluiden linkittyminen systeemiseen malliin, se oli se, mitä mä jo äsken aukasin, neuvolat ynnä muut. Ja sitten hallintorajat ylittävää yhteistyötä, että miten se saadaan toimiin ja paremmaksi. Lapsen osallisuuden mahdollistaminen tässä muutoksessa ja se, että se lapsi oikeasti nähdään ja häntä kuullaan tässä mallissa on tärkeä asia, ja sitten perheen saattaminen niin kuin dialogisuuteen. Me ajateltiin, että kun perheen keskenään saattaa dialogisuuteen, niin se helpottaisi työntekijällä tavallaan sitä, että näkisi niitä perheessä olevia rooleja myös, ja miten se lapsen ääni siellä perheessäkin tulee niin kuin kuuluviin ja näkyviin, ja sitten sitä kautta antaa tarvittavaa tukea ja miettiä, mitä tukea siihen sitten tarvii. Ja just työntekijänä se, että varmistaisi sen, että lapsen ääni oikeasti tulee kuuluville, eikä se ole se vanhempien ääni sekä asiakassuunnitelmissa että tapaamisissa. Tämmöisiä nyt lähtökohtaisesti oli nämä meidän pohdinnat. Saikohan kukaan yhtään kiinni? Onko meidän ryhmäläisillä mitään lisättävää, sanottavaa? Kiitoksia. Joo, päivää. Minä olen Sami Luoto, varhaiskasvatuksen agentti, lupa ottaa hankkeesta. Meidän vapaaehtoinen saatiin mukaan polvillaan rukoillen ja vähän ryömien. Mahtaakohan hän olla vielä talossa? Mahtavaa. Meillä oli niin kertakaikkisen työteliäs, aktiivinen ja fokusoitunut ryhmä, että mä
päästän meidän vapaaehtoisen sillä helpolla, että mä kerron lyhyesti vähän ensin rakenteesta ja sä saat sen rumpujen pärinän säästyksellä julkaista tämän meidän tuotoksen. Me nimittäin työskenneltiin varsin orjallisesti Open Space-menetelmällä sillä lailla, että oli alkuun niin kuin Marika kuvasi, mutta meillä valikoitu siellä ne neljä aihetta ensin, mistä lähdettiin keskustelemaan ja siellä oli alkuna tämmöinen hyvin strukturoitu otsikko kuin konkretia. Sitten yhtenä otsikkoalueena oli aikataulutus. Sitten siellä oli tiimimallin toteutus työskentelykäytännössä. Ja sitten oli vielä näistä, kuka tekee, mitä tekee, eli työntekijöiden roolit, perheterapia, perhetyö. Ja nyt kun kuuntelin näitä esityksiä, niin mitä mieltä olet, eks ollut juuri samoja teemoja, samoja konkreettisia asioita, ihan sieltä jopa palkkakehityksestä lähtien, mutta että nämä tähän liittyvät ydinkysymykset, niin ne on noussut ja se on minusta kauhean kiehtovaa, koska etukäteen mä mietin open spacea menetelmänä, että jos tulee samat vastaukset tai samat teemat, niin sehän kertoo aika paljon ja näkökulmat sitten rikastuttaa toinen toisiaan. Näistä neljästä sitten sieltä kuljettiin, kun neljä ryhmää pohti, niin me toimittiin niin, että sieltä suppilon mukaan valikoitiin vähän alussa pelättyä väkivaltaa käyttäen, mutta sitä ei tarvittu, se vältettiin, niin oikeastaan se tärkeä juttu, ja sitten me otettiin yksi jokerijuttu, mutta me ollaan myös kirjattu nämä ylös nämä keskustelut, nämä teemat ja muut, eli tarvittaessa ne varmaan voidaan jakaa. Mitäs meidän ryhmä sanoo, nouskas ylös ensinnäkin, ketäs kuuluu vitoseen. Meitä oli vielä isompi joukko, muun muassa salolaiset innostui tästä systeemisestä mallista niin paljon, että niiden oli pakko lähteä heti tekemään tätä Saloa. Ja nyt mä annan sitten rumpujen soida ja katsotaan, mikä oli se juttu, mikä oli tärkeä ja mikä oli meidän jokeri. Tämä on vähän jännää, koska Sami, mä pelkäsin, että Sami kertoo jo kaiken, mä seison tässä vieressä odottamassa. Hei, sulla helmi. Tarararattara. Katsotaan, missä se on. Se on myös jännä nähdä, että mitä sinne on loppujen lopuksi päätynyt. Missä meidän on, vitonen? Tuolla. Noni, kattokaa, rummut päris. Mä yritän saada jotain selvää siitä, että mitä. Joo, eli me tosiaan keskusteltiin aika paljon, lähdettiin siitä konkreettiasta. Kaikki, muistaakseni Sami esitti sen kysymyksen sillä tavalla, että mistä te haluaisitte vielä keskustella? Mikä mietitytti, mistä haluaisitte vielä keskustella? Näin, hyvä. Ja siinä tuli kaikissa pienissä ryhmissä nousi aika konkreettisia. Konkreettisin lappu oli konkreettinen, mutta muita versioita tästä samasta teemasta. Ja tosiaan sitten kun sitä lähdettiin keskustelemaan, niin me huomattiin, että myös seuraavassa vaiheessa aika lailla samoja juttuja. Ja ehkä semmoinen kokoava konkretian lisäksi oli se, että mitkä on ne systeemisen mallin reunaehdot. Miten pitkälle voidaan joustaa, että puhutaan vielä siitä systeemisestä mallista. Mitkä on nämä, onko tämä nyt se tosi hieno lause? Täytyykö minun lukea se nyt näin? Mikä on systeemisen mallin ydin ja määrittävät tekijät? Eli kuinka paljon sitä mallia voi venyttää, että se vielä on systeeminen malli? Tähän liittyy monia sellaisia siinä meidän keskustelussa tulleita, kun mietittiin nimenomaan sitä niin kuin sosiaalitoimen ulkopuolisten moniammatillisten yhteistyösuhteiden ylläpitämistä, nykyisiä hyviä käytäntöjä muiden toimialojen kanssa, sitä, että miten pitkälle sitä mallia voidaan venyttää, että me puhutaan vielä systeemisestä mallista. Ja puhuttiin siitä, että halutaan säilyttää kuitenkin niitä toimivia yhteistyömuotoja, joten niitä haluttaisiin niin kuin mukaan siihen systeemiseen malliin. Ja tästä meidän jokeri, joka itse asiassa tuli jo aiemmassa esityksessä, eli se, että kuinka monta lasta, perhettä, mutta myös työkaveria, tiimikaveria ja muuta, voi yksi ihminen pitää mielessä ja aktiivisesti hallita. Joo. Siihen kun löytyy vastaus. Joo, ja tähän liittyy vielä sitten roolien ylityksiä, eli tulevaisuuden työ ei
välttämättä tarkoita ollenkaan sitä, että toimitaan yhdessä tiimissä, vaan niitä tiimejä saattaa olla useita. Se semmoinen liikkuvuus just sen hallintaan, siinä on opettelua. Mutta siinä tulee mukaan se johdon tuki, mallinnukset, resurssoinnit, kaikki tämmöiset. Sä saat muuten älyttömän hyvin tuosta käsialasta selvää. Kerrankin. Joo. Ja miltä tämä työskentely tuntuu? Open Space, tämä oli nyt, kun verrataan, että olisi ollut valmiit kysymykset. Hirveän vaikea sanoa, kun ei ollut valmiita kysymyksiä. Tai olihan meillä siis kysymys. Te tuotitte ne kysymykset itse. Niin, ja se oli jännä nähdä, että millä tavalla me kuitenkin päädyttiin aika lailla samoihin asioihin, mitkä sitten kiinnosti ihmisiä. Ryhmä työskenteli tosi aktiivisesti ja niin kuin sanoin, fokusoituneesti, eli kiitos siitä. Ja tämä oli Meija. Hyvä. No niin, ja sitten alussa oli kärki ja nyt on loppuhuipennus. Eli nyt on kuudes ryhmä sitten. Mä olin tosiaan Outi Abrahamsson, sieltä Lupaa auttaa -hankkeesta hankeagentti. Ja mulla oli apunani Aija Lähdesmäki, joka on meidän sähköisten palveluiden agentti. Ja huikea kutosryhmä, eli meillä oli varsin iso ryhmä ja mä yritin sitä kovasti pitää jotenkin aisoissa ja jouduin pikkusen käyttämään väkivaltaa, kun pistin heidät ryhmiin, koska keskustelu oli aika vilkasta tai tosi vilkasta, mutta aika helposti me saatiin sieltä neljä tämmöistä ydinnäkökulmaa ja sitten näitä jokereita. Ja nyt mä pyytäisin ne neljä henkilöä tänne, jotka toimivat niiden ryhmien vetäjinä tai sihteereinä ääninä. Joo, ole hyvä. Joo, eli mä oon tuosta ykkösryhmästä ja meidän tehtävän oli pohtia asioita liittyen asiakkaan kohtaamiseen ja osallisuuteen. Ja tuohon osallisuuteen liittyen, niin semmoinen meitä niinku askarruttamaan jäänyt asia oli se, että millä tavalla asiakkaan osallisuus tässä mallissa toteutuu. Tai se jäi ehkä vähän epäselväksi tai jotenkin hataraksi meiltä tämän päivän päätteeksi. Että millä tavalla asiakas osallistuu oman prosessinsa suunnitteluun, dokumentointiin ja arviointiin. Että niitä kohtaamisia on kyllä paljon ja sitä suoraa työntekoa on paljon. Mutta erityisesti se, kun katseltiin sitä tiimikaavioa, että ketä tiimiin kuuluu ja mitkä on eri ammattilaisten tehtävät, niin se, mikä meidän ryhmä askarrutti, oli se, että miksei asiakas ollut siinä kaaviossa mukana. Eli ehkä se kysymys, mikä meille jäi, että onko asiakas tässä mallissa kuitenkin enemmän työn kohde kuin sen tiimin jäsen, mikä me ajateltiin semmoiseksi tärkeäksi asiaksi. Ja sitten toi meidän jokeri liittyy sitten ehkä enemmän siihen kohtaamiseen. Ja kun tässä mallissa nimenomaan oli sitä suoraa kohtaamista hyvin paljon, niin mietittiin, että mikä siinä on sitten merkityksellistä, että sitä kohtaamista on niin runsaasti, niin oleellista on tietenkin se, että mitä siinä tapahtuu siinä kohtaamisessa. Ja tämä luontevan vuorovaikutuksen rakentuminen oli sitten se, mistä me päädyttiin keskustelemaan, ja että mistä sellainen syntyy. Eli miten työntekijä toimii niin, että asiakas voi kokea, että hän on tullut kuulluksi ja kohdatuksi, ja sen täytyy silloin olla hyvin yksilöllistä sen kohtaamisen, että jokaisen kanssa ei toimi samat asiat, ja jokainen työntekijä on myös erilainen, eli mikä on kellekin työntekijälle sitten se ominainen tapa kohdata ja olla tekemisissä asiakkaan kanssa. Ja semmoinen herkkyys ja luovuus tehdä eri ihmisten kanssa eri asioita ja olla herkkänä sille, että mikä sopii kellekin asiakkaalle. Ja sitten muun muassa tämmöisiä asioita, kuten että mikä on se ympäristö, missä asiakas kohdataan. Että onko se strukturoitu tapaamistila tai huone, onko se asiakkaan koti vai onko se joku vapaampi oleskelutila. Niin se määrittää hyvin paljon sitä, että mitä siinä kohtaamisessa voi tapahtua ja minkälaiseksi asiakas kokee olonsa siinä kohtaamisessa. Kiitos. No niin, hei vaan munkin puolesta kaikille. Mä olin mukana tuossa kakkosryhmässä, jossa meidän tehtävänä oli miettiä tätä tiimin rakennetta ja resurssien jakautumista. Ja niin kuin tuossa jo esittelyssä tuli esille, niin meillä oli hyvin runsas rönsyilevä tämä keskustelu. Ja sieltä sen keskeisimmän näkökulman esiin nostaminen nyt ei kaikkein helpoin ollut, mutta me päädyttiin kuitenkin tällaiseen sitten, että
Että reaalisesti se, että saadaan sosiaalityöntekijälle sitä työaikaa siihen asiakkaan kohtaamiseen, niin miten se toteutetaan, edellyttääkö se lakimuutoksia, jos mietitään minkälaisen hallinnon määrä on tällä hetkellä sidottuna sosiaalityöntekijän työtehtävään, mitä sisältyy virkavastuuseen. Tässä mallissa on mukana koordinaattori, jolle osa hallinnollisista töistä, mutta on paljon myös sellaista, jota ei vaan voi siirtää nykyisen lainsäädännön olemassa ollessa niin sosiaalityöntekijältä pois. Et se on niin kuin jotensakin mielenkiintoista nähdä, että miten tämä tullaan ratkaisemaan. Et kuten aikaisemmissa esityksissä jo, niin se 80% asiakastyöhön, niin se ei vaan itsestään synny pelkällä tahtotilalla varmastikaan. Sitten tämä meidän jokeri nousi siitä ajatuksesta, että tässä systeemisessä toimintamallisjärjestelmässä se terapiaosaamisen merkitys nähdään hyvin tärkeäksi, mutta se, että miten sitä voidaan oikeasti helpottaa, että sitä saadaan tiimeihin. Onko se niin, että se on työnantajat sitoutuu nykyistä enemmän siihen, että he hankkivat työntekijöille sitä osaamista, ryhdytäänkö suunnittelemaan ja toteuttamaan hieman lyhyempiä terapiakoulutuskokonaisuuksia, jolloin sitä tietoa saadaan enemmän, millä saadaan. Nykyisin terapiakoulutukset on hyvin arvokkaita, onko jotain keinoja vaikuttaa niiden kokonaiskustannuksiin tällä hetkellä. Näin. Joo, hei, Susanna Virta ryhmästä 3. Ja meille laskeutui tämä aihe yhteistyön sitouttaminen. Ja kun mä nyt mietin tätä meidänkin rönsyilevää keskustelua, mitä kaikkea me tästä asiasta puhuttiin, niin me vähän mietittiin sitä, että mikä tämä muutos on tähän nykyiseen verkostotyöskentelyyn. Ja sitten mietittiin ihan sitä niin kuin kovaa lastensuojelun ydintä ja niitä perheitä siellä, että soveltuvatko ne kaikki tähän malliin, että onko tässä tarkoitus, että kaikki menee läpi tämän myllyn ja miten, niin kuin se, miten ne perheet saadaan sitoutettua, miten se lähiverkosto saadaan sitoutettua ja sitten tietysti myös nämä yhteistyötahot, että saadaanko ne sitoutettua, mutta voiko niistä myöskin yhteistyötahoista olla apua siihen lastensuojeluperheen sitouttamiseen sille vastaavalle sosiaalityöntekijälle, jolla sitten on se kova rooli tehdä niitä rankkoja päätöksiä ja joka ei voi olla kuitenkaan täysin neutraalissa asemassa. Että sitä pohdittiin, että onko se molempiin suuntiin mahdollista. Ja yksi mitä me mietittiin oli se, että jos nämä lähiverkostot, että jos siellä on ne suku ja perheet, joissa on vaikka 10 vuoden katkoksia, niin miten se on niin kuin mahdollista saada niitä suhteita jotenkin luotu takaisin ja tuoda siihen saman pöydän ääreen sitten. Koetan, että se on iso työ, mutta hienoa, jos tästä tulee jotain työkaluja siihen työhön. Ja sitten jokerina me ajateltiin, että yhteistyötahojen koulutus ja tiedottaminen tästä työmallista, että meidän mielestä se pitäisi tulla mahdollisimman varhaisessa vaiheessa. Että nyt me ollaan täällä kaikki lastensuojelun ihmiset tänään ja ne, jotka tekee sitä työtä, mutta että missä kohtaa tämä sitten tiedotetaan sinne perheneuvoloihin ja niihin peruspalveluihin, että hekin on tietoisia tästä toiminnasta ja sitten miten se rajapinta niin kuin toimii ja missä kohtaa se asiakkuus niin kuin alkaa. Tavallaan, että voiko se alkaakin jo siellä peruspalveluissa tämän HAKNin mallinkin mukaan. Että tavallaan, että onko se kasvatus- ja perheneuvola, missä sitä aletaan jo ehkä ensimmäisen kerran keräämään, vai onko se sitten vasta siellä, kun on määritelty, että on lastensuojelun asiakkuus. Tällaisia ajatuksia. Joo, moi vaan munkin puolesta. Mä olin tuossa ryhmässä 4. Ja me pohdittiin että sitä, mitä itse asiassa ryhmä 5 jo aikaisemmin aika paljon, ilmeisesti samaa olitte pohtineet, eli just sitä, että onko tämän mallin tarkoitus olla valtakunnallinen vai se, että jokainen kunta räätälöi tästä vähän niin kuin oman näköisensä, niin se oli ehkä se ydin, mitä me sitten pohdittiin. Ja just tuo yhdenvertaisuus ja laatu, niin meidän ryhmässä oli järjestön edustajia, mutta sitten oli myös Raisio
ja sitten Turku ja Lieto, niin huomattiin, että jo meidän kesken on hyvin erilaiset mallit olemassa, niin se lähinnä sitten puhututti sitä, että miten tämä malli auttaa siinä ja auttaako se ja olisiko kuitenkin sit hyvä, että se olisi valtakunnallinen tavallaan, että tulisi sitä yhdenvertaisuutta, joka pohtii myös tuohon jokeriin ja tuohon laatuun, eli se, että jokaisella asiakkaalla, nuorella lapsella, vanhemmalla, mutta myös työntekijällä olisi tavallaan samat laatukriteerit, eli se, että työntekijä voi tehdä lastensuojelutyötä laadukkaasti, mutta myös, että nuorella tai lapsella on samanlaiset oikeudet nähdä sosiaalityöntekijänsä tai tulla kohdatuksi riippumatta siitä, sattuuko olemaan nyt turkulainen, raisiolainen vai lietolainen tai jotain siltä väliltä. Ja sitten toi vähimmäiskriteerit laadun suhteen, eli vaikka lastensuojelu antaa ne laatukriteerit ja tavallaan ohjaa sitä, niin silti tästä huolimatta me huomattiin, että siinä on aika iso ero. Ja myöskin ihan siis saman kunnankin työntekijällä on ero, kuinka usein työntekijä samassa kunnassa näkee lasta, nuorta, miten se tulee kohdatuksi ja muuta. Mutta ei mulla varmaan, jos ei tiimillä ollut mitään lisättävää. Niin. Hei, aivan mahtavia esityksiä ja nostoja ja kommentteja. Nyt meillä on ihan hyvin aikaa sellaiselle vapaalle keskustelulle, kysymyksille, kommenteille. Tästä tuli paljon täkyjä, ajatuksia, ideoita. Kuka haluaa aloittaa keskustelun? Mä voisin jatkaa tuohon kutosryhmässä esiin tulleeseen niin kuin kysymykseen siitä, että miten nämä ikään kuin perustason palvelut saa jotenkin viestiä tästä niin kuin, systeemisen mallin mallintamisesta. Ja kerroinkin kutosryhmälle, että meillä on nyt lupa auttaa, eli me ollaan nyt kaikki hanketyöntekijät sillä tavalla, me viemme tietenkin tätä tietoa sinne kuntiin, mutta et myöskin sitten niin kun kuntien omien laperyhmien työntekijöiden kautta, niin tarkoitus on nimenomaan, että se perustason palvelusta lähtee se systeeminen ajattelumalli ja se tieto ja toimintatapa tulisi olemaan semmoinen lapsiystävällinen sitä kautta. Joo, kukas haluaisi sitten puheenvuoroa? Kyllä. Tässä kohtaa voisi ehkä esittää kysymystä THL:lle päin tästä poliittisen johdon ja organisaation sitouttamisesta. Et voitteko te kertoa, että millä tavalla se on näissä pilotoivissa kunnissa onnistunut? No, me ollaan oikeastaan vasta sellaisessa tiedonkeruun vaiheessa siitä, että miten tämä pilotointi on lähtemässä. Et meillä ei ole yksityiskohtaista tietoa tästä sitouttamisesta. Mutta ollaan kyllä tiedostettu tavallaan se, että tätä mallia täytyy niin kuin viestiä monella tavalla ja monella eri tasolla. Ja varmaan nyt meillä on tässä Pian kanssa ja tuolla THL:n lastensuojelulape-tiimissä semmoinen niin kuin selkeä näky siitä, että meidän pitää tehdä vielä aktiivisempaa tiedotusta tästä mallista. Ja tietysti sitten tämä lape-toimeenpanon tuki, nämä rakenteet, joita tässä isossa LAPE-kokonaisuudessa viedään, niin sinne yhteisille foorumeille on totta kai tärkeää tuoda tavallaan tietoa tästä systeemisestä mallista. Eikö niin, että nyt syksyn päivän on tulossa tämä Steve Goodman esimerkiksi tämän mallin
yksi kehittäjä ja tosiaan sitten sillä tavalla sinne perustasollekin, mutta ehkä semmoinen huomio tästä päivästä, että tosiaan nämä niin kuin moniammatilliset rakenteet tämän systeemisen mallin ympärillä tai tukena, niin ne on vielä vähän niin kuin auki. Että tässä LAPessa on puhuttu pitkään tästä monitoimiaisesta palvelutarpeen arvioinnista perustasolla, ja se on tietysti yksi tosi tärkeä integratiivinen rakenne, joka luo edellytyksiä tälle systeemiselle mallille. Mutta sitten tietenkin tarvitaan myös niitä ikään kuin horisontaalisen yhteistyön rakenteita erityistason sisällä. Ja se on semmoista niin kuin LAPE-työtä, mihin täytyy kyllä tosi aktiivisesti lähteä. Tuolla toimeenpanon tuen suunnalla täytyy lähteä tavallaan hakemaan sitä, että mikä voisi olla sellaista yleistä yhteistä niin kuin monitoimia sen yhteistyön rakennetta siellä erityistason sisällä. Mutta totta kai sitä työtä pitää ja niitä ratkaisuja hakea myös sitten kunnissa. Mutta tämä on vielä pikkusen auki. Ja sitten voisi sanoa näistä LAPE-haasteista, että ikään kuin nämä erilaiset niin kuin palveluosiot kyllä on pystynyt pääsemään eteenpäin niissä omissa kehittämishaasteissa. Että perhekeskusmallia kovaa vauhtia rakennetaan ja me täällä tätä lastensuojelua. Mutta nämä integraatiokysymykset on niitä kaikista haastavimpia. Ja tavallaan se oikeastaan ratkaisee tämän LAPEen, että miten hyvin tässä onnistutaan, että onnistutaanko näissä niin kuin integraatiomalleissa. Ja minusta tuo Anne-Mari Jaakola oli tavallaan tutkimuksen kautta toi esille tosi tärkeitä näkökulmia, että kyllä se varmaan semmoisen niin kuin johdon sopimiseen perustuu sitten se, että minkälaiseksi ne toimivat yhteistyörakenteet saadaan luotua. Että esimerkiksi niin kuin maakuntien sosiaalipalvelujen ja sitten näiden erikoissairaanhoidon palvelujen välillä, niin ihan varmasti tarvitaan niitä johdon sopimuksia siitä, että miten sitä yhteistä työtä tehdään. Että ei se ihan pelkästään siellä ruohonjuuritasolla rakennu, eikä sitä voi tämän konsultoivan sosiaalityöntekijän varaan jättää sitä yhteistyön rakentumista. Että kyllä se rakenteita vaatii, mutta nyt mä vastasin varmaan johonkin muuhunkin kuin mihin piti, mutta kuitenkin. Joo. Onko vielä jotain? Mä ajattelen, että mulla ainakin heräsi itsellä aika paljon kysymyksiä nyt THL:n suuntaan. Haluuko joku nostaa tai kysyä jotakin nyt Päiviltä tai Pialta? No. Se menee Googleen. Joo. Okei. Okay. Joo, mä oon Elina Aaltio, hei kaikille. Mä oon THL:ssä ja mun työtehtävä on arvioida tämän systeemisen mallin pilotointia, sekä siis sitä implementointia että sitten sen vaikuttavuutta. Mulla oli pari diaa ihan tästä tutkimuksestakin, mutta kun tässä nyt monissa työryhmissä oli pohdittu tätä systeemisen mallin, että mitä se nyt käytännössä tarkoittaa, että mitä pitäisi tehdä ja kuinka paljon sitä voi venyttää, niin tähän ihan samaan kysymykseen me ollaan siis jo aiemmin yritetty vastata, ja se on tavallaan semmoinen jatkuvasti meillä semmoinen kysymys, mitä meidän niin kuin tämän pilotoinnin aikana yritetään täsmentää yhdessä tämän mallin kehittäjien ja kouluttajien kanssa, ja sitten sitä mukaan, kun kuullaan palautetta pilottitiimeiltä, ja sitten kun mä kerään ihan tutkimusaineistoa ja sitä analysoin, niin se on tavallaan nyt semmoinen, mitä tässä yritetään koko ajan kirkastaa. Että mitkä on niitä ydinelementtejä nimenomaan tässä systeemisessä mallissa. Että nämä ainakin pitäisi tapahtua siellä kunnissa, jotka tätä nyt sitten pilotoi. Ja sitten
aina sitä mukaan, kun tulee kysymyksiä siitä, että no voiko tehdä tällä tavalla, tai meidän paikallinen sovellus tämmöinen, voiko tehdä tällä tavalla, niin sitten sitä tavallaan työstetään aina uudestaan, että onko tämä nyt systeemisen mallin mukaista, vai meneekö tämä jo siitä ulkopuolelle. Ja mitkä on tavallaan semmoisia asioita, jotka voi jättää tavallaan ihan vapaasti valittavaksi, ja mitkä on semmoisia, mitä pitäisi ainakin tapahtua. Mutta tässä on siis 4 saraketta. Ja yksi ensimmäinen on ne rakenteet, että miten se työ organisoidaan. Eli siellä pitää olla se tiimirakenne, missä oli nyt sitten nämä konsultoiva sosiaalityöntekijä, sitten ne sosiaalityöntekijät, sitten se kliinikko kautta perheterapeutti ja sitten se koordinaattori. Sitten esimiehen ja johdon täytyy tukea niitä kouluttajia, näitä pilotoivia tiimejä. Sitten niitä asiakasmääriä täytyy pienentää, jotta se intensiivisempi työskentely on mahdollista. Ja sitten sitä systeemistä ajattelua pitäisi pystyä edistämään koko siellä organisaatiossa niihin muihin palveluihin niiden suuntaan. Se, että miten tämä käytännössä tapahtuu, niin on sitten se toinen asia, mitä pitää miettiä. Mutta nämä kuitenkin pitäisi tapahtua siellä rakenteiden tasolla. No sitten tietojen ja taitojen tasolla, niin siis nämä tiimin työntekijät koulutetaan tämän mallinmukaiseen työskentelyyn, eli siihen on olemassa se THL:n kansallinen keskitetty kouluttajakoulutus, ja sitten ne kouluttajat kouluttaa ne paikalliset tiimit. Ja tietenkin sitten koulutuksen myötä niin työntekijöiden pitäisi olla sitten omaksunut tämän mallinmukaisia avaintietoja ja taitoja. No sitten siellä asiakastyössä pitäisi tapahtua seuraavia muutoksia. Eli siellä siis tehdään sitä asiakastyötä nimenomaan tämän tiimirakenteen mukaisesti. Ne tiimit pitää näitä strukturoituja viikkokokouksia tämän systeemisen mallin tarkoittamalla tavalla. Eli siellä käytetään näitä tiettyjä menetelmiä, hypoteeseja. Siellä reflektoidaan, dokumentoidaan tietyllä tavalla. Käytetään aikaa siihen yhteiseen työstämiseen. Sitten se koko tiimin pitäisi tosiaan tuntea ne tiimille kuuluvien sosiaalityöntekijöiden asiakkaat, mikä oli just tämä, että kuinka monta nyt sit voi pitää mielessä, niin se on nyt se, mitä pitää sit miettiä, että minkä kokoisella tiimillä, minkä kokoisilla asiakasmäärillä tätä ylipäätänsä on mahdollista pilotoida. Sitä tässä nyt sitten myös seurataan ja kerätään tietoa pilottitiimeillä. No sitten sen tiimin olisi tarkoitus yhdessä sitten omaksua tämän systeemisen työskentelyn avaintaidot ja tiedot. Ja siitä tosiaan siitä sosiaalityöntekijän työajasta niin suurin osa pitäisi olla sitä kasvottaista asiakastyötä. Prosenttilukuja en sano, mutta suurin osa pitäisi olla ihan muualla kuin siellä papereiden äärellä. No sitten mä yritän arvioida tosiaan niitä tuloksia. Eli sitten, että mitä tapahtuu asiakastasolla, että perhe kokee saaneensa sitä konkreettista apua ja tukea, perhe kokee ollensa osallinen siinä työskentelyssä, asiakkaan ja työntekijän välille on syntynyt luottamus ja yhteisymmärrystä, lapsen hyvinvointi paranee, vanhemmuus vahvistuu, perheen toimintakyky vahvistuu. Näistä asioista kerätään siinä vaikuttavuustutkimuksessa tietoa, mutta toki niitä siis jokainen voi omalla kohdallaan omassa työssään tietenkin arvioida sitten, että onko onnistunut näissä asioissa kussakin asiakaskeississä. No sitten tavoitteena oli se, että työntekijöiden jaksaminen ja motivaatio parantuu, työ koetaan mielekkäämmäksi, työolosuhteet koetaan turvallisemmiksi. Ja sitten järjestelmätasolla, nämä on pitkän tähtäimen tavoitteita, näitä nyt tuskin ensi vuoden aikana saadaan vielä näkyviin, mutta ajatuksena on, että kustannusten pitäisi tätä myötä sitten pienentyä ja tahdonvastaiset sijoitukset myös vähentyä. Ja sitten, että se palvelu- ja toimenpiteiden kokonaisuus jäsentyy. Eli tämä on tavallaan nyt semmoinen huoneen taulu, mitä tässä nyt sit yritetään vielä kirkastaa ja vielä konkretisoida sit yhdessä niiden pilottitiimien kanssa, jotka tätä nyt pilotoitaisiin LAPE-ohjelman puitteissa. Eli järjestetään tosiaan sitä kouluttajakoulutusta ja sitten esimiehille työpaja ja molemmissa näissä tilaisuuksissa sitten ikään kuin aina palataan tähän. Jos tämä auttaa selventää, onko Päiville jotain täydennettävää? Vai onko kuitenkin? Ei, kun me puhuttiin jo vähän muuta Joo, no siis tämä on tavallaan yksi myös tämän mun tutkimuksen
tutkimuskysymys, että muuttuuko meidän käsitystä mallin ydinelementeistä sen myötä, kun tätä on pilotoitu 40. pilottitiimissä. Että se ajatus, mikä meillä tällä hetkellä, kun tätä mallia on kehitetty niiden Häknistä saatujen kokemusten pohjalta, THL:n vetämässä työpajatyöskentelyssä, mallinnusraportti kirjoitettu, teoreettinen tausta sille olemassa, niin tämä on nyt siltä pohjalta rakennettu tämä dia. Ja kysymys kuuluu, että onko vuoden päästä, tai sanotaan puolentoista vuoden päästä, niin 2018 lopussa, niin onko se muuttunut se käsitys niistä ydinelementeistä? Puuttuko täältä jotain olennaista, mikä havaittiin, kun tätä ihan oikeasti pilotoitiin ihan oikeilla asiakkailla Suomessa? Puuttuuko täältä jotain? Onko joku muotoilu epäonnistunut? Täsmentyykö se jotenkin? Se on yksi tämän tutkimuksen tarkoitus myös tavoitteista, jotta voidaan sit antaa edelleen suosituksia seuraaville pilottitiimeille tai seuraaville kunnille, jotka sitten aikoo, niin kuin Turussakin kuulemma tosi kunnianhimoisesti, koko lastensuojelu saatetaan tämän systeemisen mallin piiriin jossain vaiheessa, niin voidaan sitten antaa suosituksia siitä, että yrittäkää tehdä näin. Vielä tästä, kun mä kuuntelin tuota keskustelua, niin siellä oli hirveästi kysymyksiä tästä, että no voiko tiimissä olla sosiaaliohjaajia ja voiko se koordinaattori olla sitä tai tätä, ja niin kuin monenlaisia semmoisia käytännön kysymyksiä, niin tavallaan tämä systeeminen ajattelutapa ja malli, mitä me ollaan tuomassa, niin me ei haeta sellaista niin kuin manualisoitua mallia, jossa kaiken pitää mennä prikulleen jonkun tietyn manuaalin mukaan, mutta me kuitenkin haetaan sitä, että tietyistä sellaisista niin kuin teoreettisesti perustelluista tai sisällöllisesti perustelluista niin kuin ytimistä pidettäisiin kiinni, ja sitten tavallaan tietyt asiat voi varioida, ja tavallaan se on sellaista, mitä meidän pitää koko ajan kirkastaa, että se ei ole niin kuin ihan itsestään selvää, mutta tässä on nyt jotenkin se, mistä me lähdetään tässä liikkeelle, ja mä ajattelen, että ei kannata tavallaan ihan hirveästi ahdistua siitä, että nämä käytännön ratkaisut ei ole ihan selviä, että kyllä ne siitä sitten ikään kuin matkan varrella selviää, ja tätä mallia ei varmaan myöskään, jos tämä nyt jäisi meillä olemaan, niin ylläpidetä sille, että me jotenkin kirjataan semmoinen manuaali tästä, vaan sitä varmaan tullaan ylläpitämään sellaisella, että tavallaan keskustelu ja semmoinen reflektio tämän mallin ympärillä jatkuu niin kuin vuosikausia, ja tätä niin kuin tutkitaan ja kehitetään eteenpäin, ja että se ymmärrys lisääntyy, että semmoinen tavallaan lausahdus, että mitä vahvempi se teoreettinen ymmärrys mallista, niin sitä joustavampia ne sovellukset, ja joku käytti tässä, että meneekö kaikki tämän myllyn läpi, niin tämä systeeminen ehkä työote ei ole just sellaista myllyn läpi menemistä, vaan tämä on niin kuin sitä, että eikä varmaan siis se henkilö, joka näin sanoi, niin tarkoittanutkaan mitään, että mentäisiin jonkun tietyn prosessin läpi, mutta siitähän tässä systeemisyydessä ei ole kysymys, vaan siitä, että löydetään semmoiset ajattelun apuvälineet, joilla just se yksilöllinen räätälöity apu ja avun tarve voidaan tunnistaa ja sitten jotenkin tehdä niitä oikeita asioita just tämän perheen kanssa, että se ei ole niin kuin mylly siinä mielessä. Mutta joo. Näetäänkö me vielä pari dia sitten vai? Mikä tikku se näistä oli? Olitko siirtänyt sitä vielä? Se ei ole nimittäin siis tällä tikulla, minkä mä äsken tähän laitoin. Tosi hauska nähdä, että meitä siis seurataan. Meidän LAPE-ohjelman hankejohtaja ja ohjausryhmän puheenjohtaja Maria-Kaisa tuolla twiittaa, että löytyisikö tälle lastensuojelun systeemiselle toimintatavalle toinen nimi. Hän on viestitellyt meille tätä aikaisemminkin, ja tämä on itse asiassa ollut vähän sellainen kuuma peruna, että miten me puhuttaisiin tästä. Tämä on nyt nimetty tavallaan tämän ikään kuin tällaisen niin kuin työskentelytapaan ja siihen teoriaan niin kuin liittyen. Mutta toki tämä työ on monialaisia muitakin muutoksia lastensuojeluun, ja tavallaan ehkä Maria-Kaisa hakee tässä sitä, että mikä kuulostaisi asiakkaille sellaiselta houkuttelevalta nimeltä. Me ollaan yritetty miettiä, että no ihmissuhdeperustainen ja monitoimijainen ja mitä kaikkia me ollaan niin kuin yritetty kehitellä, mutta vielä meillä ei ole sellaista niin kuin innovaatio siitä, että miksi tätä mallia voisi oikeasti nimittää.
että Maria-Kaisa on ehdottanut jo alkukesästä, että järjestettäisiin nimikilpailu ja mietittäisiin, että mikä tämä systeeminen malli voisi olla. Jos teillä tulee siitä innovaatioita, niin laittakaa ihmeessä meille viestiä, niin me voidaan sitten miettiä, että löytyisikö joku parempi nimi. Mutta toistaiseksi puhutaan tästä systeemisestä paremman puutteessa. Ja mulla oli ihan vielä kaksi diaa ennen kuin lopetan tästä arviointitutkimuksesta. Lyhyesti vaan, että tosiaan arvioin sekä sitä mallin implementointia että sitten sen mallin vaikutuksia. Ja nämä kaksi tutkimuskysymystä sen takia, että jotta on ylipäätänsä järkevää kysyä, että onko systeeminen malli ollut vaikuttava, niin pitää ensin pystyä todistamaan, että on toimittu tämän mallin mukaisesti. Sen takia ensin arvioin tätä implementointia ja sitten sen jälkeen pääsen siihen vaikuttavuuskysymykseen, että onko se pystynyt tukemaan lasten ja perheiden hyvinvointia paremmin kuin se perinteinen sosiaalityö. Tässä on näitä tutkimuskysymyksiä, en lue niitä nyt ääneen, mutta sanon vaan siitä, että tämä implementointitutkimuksen on tarkoitus kattaa kaikki pilottitiimit, jotka pilotoi mallia lastensuojelun sosiaalityössä. Eli jos sitä pilotoidaan jossain muussa ympäristössä, niin sit se ei tule tämän tutkimuksen piiriin ihan vaan sen takia, että saadaan sitä vertailua sit näiden eri tiimien välillä, että niillä on suunnilleen samantyyppinen se konteksti ja asiakastyön vaihe, missä sitä pilotoidaan. Ja sitten sen työskentelyn pitää alkaa viimeistään tammikuussa 2018 tehtiin kerää sen. Ei kun 2018. Nyt on 2017, joo. Että ehtii kerää se aineisto ja seuranta-aineisto. Ja sitten se vaikuttavuusarviointi, niin se toteutetaan sitten vaan muutamassa kunnassa sen takia, että se edellyttää semmoista kontrollitiimien osallistumista tähän tiedonkeruuseen, eli niiden perinteisten tiimien, niin niistä kerätään aineistoa myös. Mutta tästä tutkimuksesta tosiaan sitten, voin sitten kertoa lisää, jos se jotakuta kiinnostaa, mutta nyt kello on selvästi jo 3:30, niin lopetan tähän näin. Kiitos. Hei, loppuun ihan lyhyesti muutama sana. Aivan mahtava päivä takana. Kiitos teille kaikille osallistumisesta. Muistuttaisin tässä kohtaa vielä, että kaikista Lupa auttaa -hankkeen järjestämistä tapahtumista saa parhaiten tietoa sillä, että tilaa meidän nettisivuilta meidän uutiskirjeen. Ei jää varmasti sit se mikään ohi. Ja kaikille, ketkä on ilmoittautunut tähän päivään, niin lähetetään sähköpostitse palautekysely. Vastatkaa mielellään siihen, niin pystytään kehittämään näitä yhteiskehittämispäiviä eteenpäin. Siinä samassa tulee tieto siitä, että miten te saatte nämä diat itsellenne. Ne siis tulee THL-sivuille, mutta saatte sitten suoran linkin sinne. Ja ihan viimeiseksi lopuksi minun on pakko kysyä vielä THL:ltä, että nyt kun monella saattoi herätä semmoinen ajatus, että haluan tuon systeemisen mallin meidän kuntaan, niin millä aikataululla se on mahdollinen? Osaatteko te sanoa siihen jotain, että milloin on mahdollista päästä pilotoivia kuntia lisää mukaan? Siis näiden maakunnallisten hankesuunnitelmien puitteissahan se on mahdollista, mutta jotenkin Lapen rahoitus on vuoden 2018 loppuun. Ja jotta ehtii pilotoimaan, niin pitäisi olla sen pilotoinnin valmistelussa jo aika pitkällä. Että kyllä mä sanoisin, että ainakaan Elinan tutkimukseen ei enää pääse mukaan tammikuun jälkeen. Että sitten tavallaan, mutta toki ei niin kuin rohkaistaan siis siihen, että oli se aikataulu nyt ihan mikä vaan, niin tämähän on hieno malli, että lähtekää vaan sitä valmistelemaan, vaikkei se tämän ihan Lapen puitteissa onnistuisikaan. Että tämähän on aika paljon niin kuin vaan työtä, vaan uudelleen organisoimista. Että toki koulutuksiin, kouluttajakoulutuksia me pystytään järjestämään vaan kaksi, mutta meillä on semmoinen diili näiden kouluttajien kanssa, että ne saa ilmaisen kouluttajakoulutuksen ja se sitoutuvat ilmaiseksi kouluttamaan vähintään yhden tiimin, 1-2 tiimiä, ja sen jälkeen he saa tarjota tätä koulutusta tiimeille niin kuin maksullisesti. Eli tavallaan meillä on sitten näitä koulutettuja kouluttajia tarjolla kyllä hetken päästä paljon, eli tavallaan sitten kontaktoimalla heihin, ja me varmaan jonkinlainen kouluttajapankki perustetaan, ja tiedotetaan tästä mallista ja sen niin kuin tuesta aktiivisesti THL-nettisivuilla ja monia kanavia pitkin, ja tulkaa tuonne Lapset, nuoret, perheet, THL, Facebook-sivun seuraajaksi. Siellä on paljon tietoa näistä meidän tapahtumista ja tästä tuesta myös ja kaikesta tällaisesta. Hyvä. Hei, nyt voidaan toivottaa kaikille hyvää kotimatkaa ja erittäin paljon kiitoksia tästä päivästä. Aplodit teille.